Morjensta. Se on tiistai ilta ja nätti ilta onni ja päivä. Ihan teepaita keli ensimmäisen kerran oikeastaan täällä. Kunnolla Pohjois-Savossa. No eilinen päivä oli kans aika lämmin. On täällä pyöräilemässä taas ja nyt on vähän maastoreitti. Tästä talvella kulukkoo semmonen koirapoloku täällä meidän kylään. Nyt on sitä ajelemassa täällä. Mä ensin kävin jätskille. Katsotaan, en tiedä pääseekö tätä pitkin menemään, mutta yritetään ainakin. Joskus on tätä ajanut, mutta siitä aikaa. Talvella on monesti kuljettu tää koiran kanssa. Alussa oli vähän pehmeitä tuolla, mutta katsotaan minkälaista maastoa täällä on. Ojien yritystähän täällä saattaa olla vähän, mutta rummukainenhan siinä on. Joutuu varmaan vähän se nousemaan satulasta. Päässyä tästä yli. Sittenhän tuo näyttää, että tuonne pellolle pääsi tämmönen. Hyvä on vielä liikkua, kun ei oo mitään ötököitä täällä. Mutta ei mene monta päivää, niin on varmasti kaikki mäkärät ja kaikki helvetit. Mutta joo, otetaan pätkiä tuossa, sitten minä ajan vähän matkaa eteenpäin tästä. Katellaan, jos saataisiin se jätskikin ostettu. Joo. Tuolta näkyy menevä jonninlainen uusi reitti on tullut. Tuo on vielä niin pehmeä, että ei kehtää tuonne lähteä. Voisin se olla, että se kestäisi. Äkkiähän se tuommoinen suo kuivaa, mutta ei lähetä nyt ainakaan sinne rämpimään. Jatketaan tätä entistä polkua. No eihän sitä jatkettukaan. Sehän on käännyttävä takaisin. Emmehän tästä kanavasta päästä yli. Tää lähtee kahtomaan se, että jos tuolta metäreunnoa mennä sitten se poluun. Ehkä. Lähdetään kahtomaan minnekin se mennä. Katellaan porukalla. Joo, nythän sitä lähdetään tuonne kokeilemaan tätä mehtäpolkua. Kyllä mä jo ennen, ainakin on tätä joku kävellä. Vähän pehmeähän se tuntuu olevan, jos manille vähän upottaa, mutta siitä sitä vaan kantojen yli. Oksien yli, niin no. Tökkäs vähän se. Täällä on leveämmät renkaat. Kunnon suopotkuvan. Aika syvälle uppuu tämä pyö. No niin, sitä vaan mennään. Oho. Nyt jää. Yllättävän hyvin kantaa kyllä kenkinä tämä. Raskasta on tämä suolla pulkeminen. Siitä saatte nyt vaatia. Huhhuh. Ottaa muuten jalakkoi. On pikkusen erilaista kuin ajaa tavallisella tiellä, kun tällä turvesuolla pistetään. Mitä suota tämä nyt on? Huhhuh. Ei oo pitkä pätkä ennen. Tuosta lähtee tuonne mehtä. Joo. Nythän se uppus. Se on akselia myöten siellä. Pitää ruveta kaivamaan poikkeesta. Ei olisi pitkä pätkä, kun tuohon piästäisi vielä. Käki kukkuu siellä. Pellot kuivaa. Näkkiä, kun on väri vaihtu. Joo, yritetään saa pyörä pois. Jatketaan matka. Joo. Nyt ollaan täällä metässä, että tuolta
tuolla kulmassahan myö käyttiin silloin tarjoamassa, mutta siellä oli se oja. Nyt on tämmönen mehtäreetti tässä. Katsotaan kuvaa, kun se miten pyssykö. Tämä on niinku meikäläistä ihan parhaimpia pyöräretkiä tämmösen. Vauhti ei oo kovaa kyllä, mutta kaikki epätasaisuudet ja tämmöset, niin tämä on ihan parhaat. Voin kertoa, että hiki irtto. Se on nimittäin suikku. Oho, siinä meni se vähän upouttaa. Joo, otetaanpa sitten seuraava pätkä tuolta vähän eteenpäin. Joo. Kuunnellaanpas kuuluuko videolessa, kun kuuluuko käkikukku. Hyvin se vettää säveen. Tuosta tultiin vetelän kohan yli. On aika pehmeä. Mutta ei kastunut vielä kengät. Voi vittu kun olisi semmonen sähköpyörä. Sillä pitää semmonen saa unelma ajella tämmösiä polkuja. Mutta jatketaan. Huhhuh. Nyt se on läpäästy. Se on selätetty. Koirapolku on ajettu. Tie lähtee siitä sitten. Me lähdetään tuohon suuntaan. Asfaltti on jo tuossa ihan nenää eessä. Voin kertoa, että on sitten kuuma. Ei tarvitse teeskennellä. Varmaan videolta näette. Ja on pyöräkin sen näköinen, että on ajettu. Tuolla on vähän joka paikka oravaassa. Akseleita myöten, kun sillä vähän kynnettiin välillä. Niin. Mutta tämä on mukava. Tosiaan kun on leveämpi renkkainen sähkömaasto pyörä, niin ai et. No, jospa ne karisis tuolla ja tiedän. Mutta jatketaanpa seuraavalla pätkällä taas, kunhan mennään johonkin vähän mukavampaan paikkaan. Joo, nythän sitä on saavuttu tähän kylille. Katsotaan vähän, mitä polttoaine maksaa varpasjärvellä. 2249 on diiseli ja 242598 ja 2364 on 95. Mutta nyt ei tähän polkupyörään ei tarvitse tankata, mutta siihen haetaan tankkausta tuolta S-Marketista. Käydään hakemassa tuota vähän vissyä. Ja jatketaan matkaa kotiin sitten. Joo. Tämmösen kevyt olo otin. Smoothien lahjakortin olisi saanut näköjään, kun olisi ottanut viisi tuotetta ilmeisesti. En ostanut kuin yhden. Tulin tähän nauttimaan tää vissyä. Vissyä kuin kevyt olo, mikä tämä nyt on. Tämä oikein vissy, kivennäisvesi. Tässä on toisen huoltoaseman hinnat. Pikkusen kalliimman lipsakka on tämä sitten. On niinku 2,5 euroa jo diiseli. Saattahan olla muualla päin Suomea kansan, mutta onhan tämä ihan ryöstö keskellä kirkasta päivää. Tämmöiselle työläiselle ainakin. En voi paremmin sanoa. Eikä se jos jollain metrolla ajia, niin se on vähän eri asia, mutta täältä kun on 60 kilometriä töihin, niin pakko jollain kuluu. Aika iso osa siivun palakasta vie jo polttoainekulut. Oikein tällä maastopyörälläkään kehtää 4 aikaan lähteä, että 3 töihin. Mutta joo, minä lähden tekemään tämän videon ja juon tämän vissun ja ajan sitä vähän matkaa kotiin. Tulen sitten tuonne uusilla videoilla palataan sitten asiaan.
sen aika. Mutta tämä video tullaan nyt tänä iltana, saatte katella jo. Huomenna mulla alkaakin se lomaasta. Sieltä varmaan vähän lisää videoita. Tilaatkehan kanava tosiaan ja palaatte asialle ja morjensta.